Hei, esittelen EU-ruokapaketin. Toivon tästä olevan apua ruoanlaittoon. Tässä on EU-ruokapaketti. Vehnäjauhoja voidaan käyttää leivontaan, suurustamiseen. Sämpyläjauhot on terveellisempi vaihtoehto ihan leivontaan. Ja sämpyläjauhojen jälkeen puurohiutaleet, eli puuro lopusta voidaan tehdä pannukakku ja ihan leivittämiseen hyödyntää. Maitojauhe ihan sitten maidon korkeena. Hernekeittoa voit itse höystää ihan kasviksilla sesongin mukaan. Sitten tätä säilykelihaa voit valmistaa ihan keittoa, kastiketta. Ja tämä tumma makaroni, tästähän voi hyödyntää ihan tämän säilykelihan kanssa. Ja sitten sitä maitojauhetta, niin tehdään makaronilaatikot. Erinomainen myös salaatti, raaka-aine. Hapankorppuja voit käyttää ihan kakkupohjaksi, jauhien korvikkeeksi ja leivittämiseen. Myslistä voi valmistaa ihan sitten jälkiruokaa, johon sekoitat ihan maitorahkaa, sitten raijuustoja, marjoja tai sitten ihan keksien valmistamiseen. Perunasosen jauheista voi myös tehdä perunasoseen lisäksi ihan sitten rieskaa. Näillä peruselintarvikkeilla pääset laittamaan itselle monipuolisesti ruokaa.